Nimeni Joel Ojala, ikää 27 ja toimin tässä Pohjois-Savon pelastuslaitoksella pelastajana. Olen tosiaan valmistunut pelastajakurssilta 2021 kesäkuussa ja nyt sitten 23 keväällä suoritin pelastusopistolla ton verisukelluskurssin ja nyt sitten syksyllä 23 suoritin myös sitten tämän hengityssuojahuoltajakurssin ja nämä aika vahvasti määrittää ja luo kuvaa ja sisältöä siihen mun arkeen myös täällä pelastuslaitoksella. Pelastajan työaika on tosiaan 24 tuntia eli 1 vuorokausi töitä, jonka jälkeen olemme 3 päivää sitten vapaalla. Kello 8 meillä on vuorovaihto, vaihdetaan vuoroa tuossa edellisen tai lähtevän vuoron kanssa. Käydään siinä kuulumiset läpi ja tärkeimmät jutut, mitä täytyy tietää, mitä heillä on tapahtunut. Ja sen jälkeen pelastusryhmän johtaja käy meille niin pelipaikat läpi, millä yksiköllä ollaan. Ja siitä sitten valmiustarkastus, tarkastetaan kalusto, kaikki laitteet on toimintakuntoisia ja hälytysvalmiudessa. Tässä just nyt valmistelen, kun on noita toimintakykytestejä, niin valmistelen tässä noin pesu- ja desinfiointivedet valmiiksi. Sitten kun testi päättyy, niin puretaan maskiosiin ja päästään sitten pesemään. Ja nyt tuolla sitten kaapissa ottaa tuossa yksi kasvosa, minkä sitten kohta kasaan ja sitten testailen tuossa ajan ton testipään läpi. Ja sitten kun se on testattu, niin se voi laittaa takaisin tuonne ton kalustohyllyyn ja saada sitten sen hälytyskäyttöön. Jouni Turunen, vanhempi pelastaja, 57-vuotias. No joo, ammattikoulun pohjalta läksin pelastusopistoon 1987. Opiston jälkeen niin työn puolesta on tullut niitä täydennyskoulutuksia, että siinä on pelastussukellushommat tullut. Sitten tuli ensihoitoon, tuli semmoinen jatkolinja, että silloin toimittiin 3 henkilön hoitoyksikkönä. Ja sitten tuli nämä venehommat, kipparihommat tuli 99, viime vuosituhannella siis. Sitten kävin sairaanhoitajaksi tässä 2011. Sitten näitä pienempiä koulutuksia palotarkastajaksi ja operaattoriksi ja drone-hommiin ja aakadivaattorin laitehuoltajiksi ja tämmöisiä. Niin nämä on sitten ollut enemmän tämmöisiä työpaikkakoulutuksia. No joo, liikenneonnettomuuspaikalla. Toki siellä on myös monesti poliisin drone-lennätys, että sitten sovitaan aina, että kumpi lentää tai tarviiko jommankumman jäädä maahan, ettei tarviikaan kuin 1 drone olla ilmassa. Metsäpalot on yksi semmoinen, että nähdään mihin suuntaan tuuli puskee, mihin suuntaan kärki karkaa, niin saataisiin niistä kiinni. Ja sitten on muutama semmoinen savuhavainnon paikallistamistehtävä ollut kanssa, että ei tarvitse lähteä saareen, vaan pystyy käymään drone kurkkaamasta, mistä se savumuodostus johtuu. Muun muassa viime kesänä oli yksi semmoinen, että tuossa Rautaniemen kädessä niin yhdessä saaressa nousi savua voimakkaasti ja Rautaniemen kädestä sitten otin kopterin ilmaan ja kävin kattoo 1,5 kilometrin päässä kopterilla ja siellä oli risujen polttoa ihan, että ei ollut sen isommasta kyse. Aamupäivän palvelus. Se voi sisältää asemapalvelustehtäviä tai sitten käydään harjoittelemassa. Aika usein, jos vahvuutta on hyvin niin käydään sitten tekemässä tuo vesisukellusharjoitus sukeltajien kanssa.
iltapäiväpalvelus, joka voi pitää yksikkökohtaisen harjoituksen tai sitten vaan isommalla porukalla käydään treenaamassa. Jos vielä on tuossa palvelushommia, niin ne hoidellaan sit siinä ruoan jälkeen ja noin 6 eteenpäin niin sitten käydään liikkumassa. Ja toki tähän kaikkeen sisältyy sitten myös erilaiset keikat, mitä meille tuossa päivän ja vuorokauden aikana tulee. Sitten silloin 24 tuntia siitä kello 8 eteenpäin niin tehdään vuorovaihto ja kerrotaan sitten raportit tulevalle uudelle vuorolle. Parasta pelastajan työssä mahdollisuus kehittää ja edetä tässä ammatissa. Tehtäviä on hyvin monenlaisia. On siinä onnekkaassa asemassa, että saa suorittaa peruspelastajan töitä. Sitten saa olla niin kuin ensihoidossa mukana, mikä on mun mielestä ihan loistava niin kuin lisä tähän. Tulee keikkaa vähän enemmän, keikat on hyvin erilaisia, pääsee toimimaan myös sitten ensihoitoporukan kanssa. Sitten on myös mahdollisuus niin päästä suorittamaan vesisukelluskurssi, niin pääsee näkemään myös vähän sitä vedenalasta toimintaa, miltä se kallavesi täällä näyttää. Monipuolinen kalusto, niin kuin pelastuslaitoksella on hirveästi erilaista kalustoa ja pääsee sitä käyttämään ja sen kanssa puljaamaan. Semmoisia juttuja, mitä ei tuolla siviilielämässä oikeastaan niin pääsi niiden kanssa tekemään. Sitten vaihtuvat monipuoliset työtehtävät. Se ehkä on vähän klisee, mitä puhutaan, että jokainen päivä on erilainen, mutta se oikeasti on täällä erilainen. Koska et tiedä, kun töihin tuut, mitä se pitää sisällään, niin se on mun mielestä tosi iso rikkaus tässä, yksi parhaimpia juttuja, ainakin itselle. Tiimihengellä on äärettömän tärkeä merkitys työyhteisön toimivuuden kannalta. Hyvä tiimihenki takaa se, että jokainen pystyy tässä meidänkin työvuorossa olla omia itsejään ja pystyvät tuomaan se oman persoonansa mukaan tähän työyhteisöön. Hyvä tiimihenki myös mahdollistaa haastavista keikoista puhumisen ja niiden vertaispuru. Tässä meidän ammatissa ja työssä joutuu joskus kohtaamaan epäoikeudenmukaisuutta ja näkemään surullisia ihmiskohtaloita, mitä ehkä niin kuin normiarjessa ei näe, niin sillä on valtava merkitys sillä, miten ne käydään läpi, jotta ne sitten ei jää niin kuin kalvamaan mieltä ja pystytään taas kääntämään niin kuin suorittamaan nämä meidän työtehtävät. Aina keikan jälkeen niin oman yksikön sisäisesti keskustellaan ne keikka läpi ja käydään se, että mitä fiiliksiä siitä jäi, miten jokainen sen koki. Sitten meillä on tällä laitoksella on jälkipurkuohjaajat, siihen koulutetut henkilöt, jotka saadaan sitten tarvittaessa myös mukaan keskusteluun isommalla porukalla. Pystytään sitten tällä laitoksen tiloissa käydä keikan jälkeen sitten defusing keskustelu. Sitten mikäli keikka on ollut niin koskettava tai se on jättänyt ison jäljen, niin sitten voidaan myös käydä debriefingi sitten myöhemmin, myös sitten vielä laajempi keskustelu. Tämä on tosi monipuolista. Meidän työyhteisön henki on sellainen, että täällä on oikeasti kiva olla, että täällä ei tarvitse jännittää. Mä tykkään olla täällä töissä. Me saadaan olla täällä niin kuin ihmisiä toisillemme, että me puhutaan aidosti hyvistä ja huonoistakin asioista, että jos kotona menee heikommin tai jos menee hyvinkin, niin totta kai niistäkin kerrotaan, että me ollaan avoimia. Ja meidän työvuorossa hyvä tiimihenki näkyy siinä, että joka päivä töihin on älyttömän kiva tulla ja ikinä semmoista päivää ollut, että olisi joutunut suumuutrussa tulla töihin. Tämä on vähän niin kuin toinen perhe, mikä täällä on kun työkauden kanssa saa täällä touhua. Tämän lisäksi meillä on aivan loistavia yhteisiä liikuntatunteja. Aina iltaisin yhdessä pelataan ja liikutaan ja siellä on kovia tiukkoja pelejä ja sitten myös työvuoron ulkopuolella niin meillä on yhteisiä tyhypäivää, missä käydään pelaamassa ja liikkumassa yhdessä syömässä. Niin tiimihengen merkitys on kyllä äärettömän iso.